Täällä ei pitää ottaa sut juttuja mun hyvä tähän. Muuta, ios 15. Kyllä! Kyllä, ios 15. Ja paljon huikeita ominaisuuksia taas hetkikin näyttää. Siis ihan niinku päivittäneenä niin näyttää. Oletko mä nyt alussa mennyt tehdä videoa? Et niinku mä nyt alussa mennyt tehdä videoa, koska mä nyt tein sille on tekniikka, jonka on mitään hienompia videoita, mutta tää nyt näytti poikkeuksessa hyvää mun tapaisessa. Sekä mun iPhoneissa mä ajattelin tehdä teissä tämmösen nopean esittelyn kautta meikäläisen omat arviot videon. Ja musta on ihan jees tää tää iOS 15. Ensi kattavasti tapaisin näitä näyttää. Jees toinen tää iOS 15 koneverkko. Ottakai hetki. Nyt se näkyy. Onne tää kaikena käy. Sitten on semmoinen aivokapaisen valikko. Kahden! Sitten nämä on vielä kello äppistä näitä. Se on kello, että kello kahdeta vähän viestin. Mä yhteistyön saavutuvan syöhään. Tämä on hienosti. Tässä näemme uusimme älä häiräiset tila omaa aikaa, sitten nämä kesällä muillakin juttuja. Siinä ulkoa on monia, mitä muuta kerjankeminen ja mulla tullaan älä häiräiset sen. Älä häiräiset sen, mutta katsotaankin. Älä häiräiset sen omaa aikaa. Sillä katsotaan tekee töitä semmonen juttu, mä kyllä tiedän. Pelaaminen. Jes. Eteenpäin. Niin vittu yötilakin on sairaan makeilla paljon, mutta en näyttää. Kattokin kun makeilla yötilalla, ei mulla muuta moi. Jes, tää iOS 15 näyttää todella hienolle. Varsinkin iPadille, varsinkin iPhonella. Jes, ei mennä mulle kovista työtilalla tykkää, jne. Ei meitä muuta, meitä kiittää kuittaa. Mä oon... Jes, kommentoi tilaa tykkää. JNE, kyllä te tiedät, mitä te täytyy tehdä. Jos te ette tiedä, niin... Ja kommentoikaa alas, jos te... Jos teillä on omia oikeita kokemuksia iOS 15 tai... Jos te muista käyttäjä, jos nyt mä en ehkä... Vaikka joku käyttäjä, mä en ehkä kuulu, niin kommentoikaa. Onko esim. Android huippukone tai joku tämmönen onko näitä huikeita kokemuksia näiden laitteiden kautta koneiden käyttäjien kanssa. Mä oon näin suhteen julkista, että Windows. Windows on vähän nuorista. Anteeksi kaikki Windows käyttä, mun mielestä. Windows on vähän nuorista. Siitä on joku Windows 11 kehkähkö. Mä näyttää melkein Windows 7, mutta se on selkeämpi kuin Windows 10. Mä en tiedä. Kun pitäis kun minä katsoa se vai... Kun mä hankin MacBook. Mä en tiedä videota tätä paremmin kuin kukaan editoitu. Eteenpäin. Tilaa. Tämä
YouTube, kanava, eli, Insta, hädäinen, kanava, dance.